teräslatikkoon! Ei ole! Reikä justoo! Laki piikki! Piikki laki. Jossa asiat ne on? Clearing. Fire at win! Ammu kaikkia multa paitsi muuta. Ampu minut. Kohta ne menee tykki. Ai, fuck! Sä luotat ihan liikaa tollasiin pelihäkköreihin. Se on varmaan ainakin 2 minuuttia. No. Get ready. No suojaaksee tollaset 5-5-6-osalta niinku. Tsunel hävis pää. Tää? Tsunel ei oo päätä eikä asetta. Tää? Mulla on ihan tässä näin normaalisesti, mulla on pää jalka. Tähtäin ainoastaan, sulla on se hirveä akokki siinä, mutta ei niinku päätä ja asetta. Tuppa kattoo. Ei, ihan normaali fiilis mulla. Ei no, mitään hätää. Jos toi on normaali susta, niin... Ei, mä en tiedä. Selvä, okei. Okay. Mennään pois. Joo, ei mulla ole sulle ollut mitään vikaa. Mistä se tosta se löi? Au. No. Onks nyt parempi? Nyt on parempi, nyt sillä on pää. Selvä. Selvä. Jaha. Ainut mitä se vaati oli mun hengen. Kyllä. Peli vaati sen. Minusta tuntuu, että töppi vaati sen kyllä. Oliks tää nyt sitten päätöntä menoa? Tää oli kyllä ihan päätöntä menoa. Kirjaimellisesti. Ihan päättämätöntä porukka. Ei mun siinä. Niin on. Nytkö se auto tuli jo? Miten se näin nopeasti? Joo. Pieni mahdollisuus. Erittäin pieni. Au! Silloin oli isompi. Mitä? Onks auto ammuttu? Mä oon ampunut kans kerran auto. Että käytä sitä. Tähän kun se näin kaboom. Kaboom. Nähän varmasti on yhtä hampaa. Tuu maa. Pitäskö sukin tulla auttaa? Ei! Mä en tiedä, että se on niinku menetetty saitti. Sori. No. Jut. Sanottiin, että pitäisikö sukin tulla auto. Pitäisikö mennä saitille? Pitäis saa valla. Hyvin mennä saitille. Mitä? Mä menen... Ai vittu! Mä ammutan siihen. Minua ammutaan jostain. Minua ammutaan jostain. Ahanaa! Noni, päästä sunelle jo päätä ja aikaa saa. Mitä vittu? Täh? Jos sun on niin edistyksellä, niin et sä ei tarvi niitä. Niin, no joo. No, kato, vähän mä... Sen ei voi tehdä headshottia minun. Katotaanko. Ei tehnyt headshotti. Oihan. Ai jep. Mä tajutan tää ammua sen. Joku rehti sen mun veden, mä vähän hämään. Tuolta mulla kottikärri! Tuolla on tavallaan se, että kun reinforcementteet tulee lisää. Mitä vittu? Toltio! Miten paljon niitä siinä oli? Mitä helvettiä? Ei vittu. Vähän sanoit, että se on tapettavainen ennen kuin reinforcementteet. No joo! Olisit nyt kuunnellut. No, ei saa nyt ladata asetta läpäin rauhassa. Hitto vielä. Miten olisiko sulla aikaa skäpätä sitä? Tää on tullut. Apua! Sulle homma on nyt pää ihan oikein. Sulla on pää. Älä valita. Sulla ei ole päätä. Send help! Send help! Auttakaa vaan tämän roskiksen takana! No, nyt se ampuu minua!
Hoidettu. Päräs asu. Tää puhuttu näin sieltä isolta kuvalta. Aukeutta sieltä. Ai, mies! Älä, mun jää häppnäblä! Häppnäblä! Tule älä testä! Ei saa kuolla, lopeta heti. Väh! Kovasti mainostetaan artilleryä, mutta... Jaha! Mä en tiedä, minne sukin on menossa. No niin, justi. Jaha. Mikä? Ei, älä kato tänne. Selvä. Se oli sokea. Ei vissiin kuulossa. Rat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 . This is my roskisterra, many like it, but this one is mine. Tuokaa roska-auto. Without it, I am nothing, and it is nothing without me. Meneekö se ihan niinku noin? Right, se roskis! Jaha. Mä oon kyllä ihan vitun häiritsevä, sun hälö vaan oo päätä. Täh? Eiks mulla vieläkään oo? No, ei oo. Se vedät niinku ilman asetta, ilman päätä ja kaikki. Lopettakaa se ampuminen! Sori, mulla kestää viikko mun lompakko. Aha. We're taking B. Aha, sä oot siellä. Siinä on ovi aukolla, takanas. Siin, ovella. Se vasen. Siinä oli piippuna. Okay, ampuin! Ampuin, my friend! Do not worry. Eli pisonte vei. Locket by edelleen. Että just siin... Ei ollut se. Ei ollut se. Se oli siellä toisen kuva. KK plus KK. KK. Tuli jopa se mut oikein keskeltä. Sori Tsune, mä yritin varoitella, että mulla on lompakko kukkaissa. Niinhän se varoittelit, mä menin silti. Sinne meni. Match defeat. Jos mä en ois mennyt sinne, niin sit ne ois istunut siellä kun tatti paskassa ja kasannut sinne leikoista linnan ja